Lasinen lapsuus ja parisuhteet nuoruudessa, aikuisuudessa. Eli jos sä oot katsellut lapsena liikaa aikuisten ryppäämistä, dokaamista, viini-iltoja, hauskanpitoa, niin kuin sitä sanotaan, niin sitä voi olla seurannut sulle tämmöisiä ilmiöitä, mitkä tulee sun ihmissuhteisiin sitten myöhemmin elämässä. Mä voin kertoa sulle, mitä sitä esim. Tulee. Ei oikein osaa olla onnellinen. Eli sen alkoholin käyttäjän lapsen aikuiselämää seuraa semmoinen riittämättömyyden tunne itseänsä kohtaan ja myös kumppania kohtaan. Eli voi tarkoittaa vaikka sitä, että kokee, että minä en ole jotenkin tarpeeksi hyvä tässä suhteessa tai minä en osaa tarpeeksi hyvin asioita. Mutta se voi myös olla niin päin, että kokee, että se kumppani ei jotenkin riitä semmoisena kuin se on, että jossain muualla olisi paljon parempaa. Ja saattaa jopa ajautua vaihtamaan semmoista kumppania, joka on liian turvallisen tuntunen. Koska ei ole tottunut tämmöiseen turvallisuuden tunteeseen ihmissuhteessa. Toinen asia, mitä ilmenee, on tämmöinen syyllisyyden tunne omista tarpeista. Koska on niin oppinut siihen, että pitää ottaa toisia huomioon, tutkailemaan niillä tuntosarvilla, että mitä ne vanhemmat puuhaa siellä, niin ei jotenkin, ei ole kovin hyvää tunnistamaan omia tarpeita. Tai jos tunnistaakin, niin ainakaan olemaan sille, että hei, minä tarvitsisin tämmöistä. Tämä taas voi johtaa semmoiseen torjuvaan ja vetäytyvään malliin parisuhteessa tai ihmissuhteessa. Eli tämmöisen lasisen lapsuuden elänyt ihminen, joka on nähnyt liikaa alkoholin käyttöä ja sopeutunut siihen, voi olla, että aika herkästi vetäytyy hankalissa tilanteissa niin kuin omaan olemiseensa, yksinäisyyteen, pois siitä kontaktista, alkaa vaikka siivoamaan tai lähtee pois kodista, kun on niin kuin tunteikas tilanne. Joku hankala asia siinä aikuisuuden parisuhteessa, esimerkiksi vaikka läheisyys, niin sen sijaan, että ottaisi sen puheeksi, niin vetäytyy, on hiljaa, mököttää, ehkä pettää. Se on toinen ääripää, tämmöinen tosi aktiivinen ratkaisu. Ja se johtuu siitä, että ei ole ikinä oppinut siihen, että tästä hankalasta asiasta voisi puhua suoraan. Koska se vanhempien vaikka alkoholin käyttö tai joku tämmöinen, niin se voi tehdä sen, että kaikki tietää, että tässä on ongelma, mutta siitäpä ei saakka puhua. Niin se sama malli on vähän sillä aikuisuudessa tämmöisten ongelmien kanssa. No näihin asioihin voi hakea apua. Voi opetella puhumaan suorempaa. Voi opetella viestimään omista tarpeista suorempaa. Voi opetella puhumaan asioista eri tavalla, kun lapsuuden kodissa käsiteltiin asioita. Edellisen videon tuli tosi tunteikkaita kommentteja ja uskomatonta, miten te olette laittanut viestiä tähän alkoholiteemaan liittyen. Aivan uskomattoman hieno juttu.